No niin, seuraavaksi testissä 3 satku KTM. Voi vitsi. Juhu, morjes! Morjes! Mistä näitä saa? Voi vitsi. No joo, jos mä väitin, että 125 kotarille saa kortin pois, niin tällä joutuu varmaan vankilaa. Ykkösellä ja kakkosella keulii kaasusta, kolmosellakin varmaan jos osaa, mutta paljon ei tarvi kytkintä nypäyttää, että pyörä on jo ilmassa. Ja onko? Tällä voi vaan vetää niinku poverikeulaa ja teho tuntuu, että ei teho lopu niinku millään. Ei täällä vitti voi kummasta kulmaa vetää, kun tuntuu, että tää vetää se ympäri vaan. Onko siellä? On se 320 levy. Mä aloin miettinyt, että onko. Kyllä tuntuis pysähtyvä. Nyt tällä lähtee sitten nätistä, kun keulii ekalla ja kolmella vaihtella ihan tosta vaan. Täällä lähtee, kun pitäisi ajaa jossain mehtässä, niin voi morjes. Siis tää on semmonen lelu, minkä mä haluan. Ja samalla tarvii pätkää tätä sitä suljettua kiitorataa. Tällainen kotari äkkiä kalliiksi, jos pyörä maksaa esimerkiksi 5 tai 6 tonnia ja sitten tarvii tällaisen suljetun lentokentän. Mistä tällaisia saa?